Humman keppihevoset. Kaikille keppihevosharrastajille kaikkiin lajeihin. Tältä videolta näet pätkiä meidän päivästä, kun puuhailimme vaikka mitä Libertyn kanssa. Kävimme maastoilemassa, valokuvaamassa ja treenasimme myös este- ja kouluratsastusta. Humma keppihevoset ovat Suomessa, Vaasassa valmistettuja uniikkia yksilöitään, jotka sopivat erilaisten malli- sekä koko vaihtoehtojensa puolesta kaiken kokoisille ratsastajille. Humman keppihevoset ovat ainutlaatuisen kepitysmenetelmänsä vuoksi käteviä ottaa mukaan treeneihin, matkalle tai oikeastaan ihan mihin tahansa. Vaikka Humman keppihevoset sopivat harrastuskaverina kaikkiin lajeihin, löytyy heiltä myös erikseen kouluratsastukseen tarkoitettuja keppihevosia. Videolla näkyvä Liberty keppihevonen on malliltaan all around ja koossa M. Miksi valita juuri Humma? Laadukkaat sekä ympäristöystävälliset materiaalit takaavat keppihevosen, joka kestää ja näyttää hyvältä. Käy katsomassa koko valikoima Humman verkkosivuilta ja osta säkin omasi!